nykyään niin ne on niin lähellä. Lähellä sitten, että siellä on omalla autolla niin hirveän lyhyt matka käydä metsän näkeisen kauppakeskuksen. Niin kuin helposti, että sen ennen tavallaan vanhoillakin rakennuksia joku iso tavaratalo kauppa. En ole kauan ollut. Nyt kun mä oon niin aikuinen ihminen, niin mulla on paljon uutta tapahtunut niin oman eläkeen aikana. Yeah.
matkapuhelimessa GPS-paikannuksia ja sitten tablettiatokone, niin siihen on karttapohja. Jos sen auto ottaa mukaan sen tabletin, niin siitä saa karttaa kattoa ja suunnistaa sen kartan mukaan. Ei tarvitse välttämättä navigaattori ostaa erikseen niin kuin autoa varten. Ja smartphone-älypuhelin, matkapuhelin, niin siinä toimii. Missä se yritys on, niin se on niin kaukana kaikki halikossa.